Ennen minä täällä asuin kuin kaupungissa. Pienen kylän sellainen ilmapiiri on, että täällä on niin helppo esimerkiksi kaupassakin niin ruveta juttelemaan keskenään, tutut tai puolitututkin. Että tässä on, että on huomannut, että on semmoinen niin vanha ajan naapuriapu. Eli semmoinen, että jos esimerkiksi leipoo jotakin ja yhtäkkiä huomaa vaikka, että hertsykkerit ei mulla olekaan kananmunia jääkaapissa, niin ei muuta kuin menee vaan naapurin ovikelloon pimputtamaan, että heitä lainaatko kananmunia. 98 vuonna kirjoitin ylioppilaaksi ja sitten halusin lähteä Hyryltä pois. Lapset kun syntyi, niin sitten tuntuu, että haluakin palata takaisin. Sitä niin kuin funtsasi, että no onko tässä nyt järkeä. On tämä muuttunut paljonkin, mä oon hiljentynyt tosi paljon esimerkiksi vaikka niistä omista lukioajoista. Silloin kun minä tulin, niin tämä oli vielä Hyrysalmen oikein piirtää paikka. Sehän se olisi vain, kun olisin nuorille töitä, niin mikä täällä on asua. Ja eihän täällä niin kuin ole kauppoja paljon ollenkaan, paljon on kyllä muuttunut. Onhan täälläkin toki tietyt alat, että just niin kuin hoiva-ala, että jossa tarvitaan tekijöitä, niin täällä on aika paljon tyhjiä asuntoja. Ja nyt sitten on päätös, että tänne majoitetaan turvapaikanhakijoita, eikä apua tarvitsevia ihmisiä. Me ei oltu joskus sodassa. Minä ei ole ollut jo sota-aikana muualla. On ollut ihan niin kuin Otto lapsena ollut siellä. On ollut ystävällinen muillekin. En halua olla ollenkaan silläkään, mutta loukkaisin ketään semmoisella asialla. Tai eihän se ole niinkään vika. Jos sitä pitää lähteä, niin sitä pitää meidän niin lähteä. Eikä ole auttanut sanoa, että no tännekö te tulette. Ei koskaan äiti kyllä silläkään on puhutaan osin, kun on menneet sinne sota-aikana sinnekin, niin ei puhunut, koska se sanoi, että oikein oli ystävällisiä, missä talossa me asuttiin. Palattiin niin kuin vuosi sitten touko-kesäkuun vaihteessa. Eikä ole kyllä yhtään harmittanut. Sitten meidän poika kysyikin, että äiti, että milloin me muutetaan taas. Sitten mä sanoin, että nyt ei enää muuteta, että nyt kasvatellaan juuria tänne. Että